Moikka vaan katsojat, kun me tässä jaksossa me pelataan Skyblock One Block Skyblock. One Block Skyblock, ei mikään meillä on nytten, me tehdään joka viikko yksi jakso tätä sarjaa. Joo. Ja sitten aina uuden jakson aikana niin on joku asia. Me sanotaan jossain jaksoa niin aina peruna. Jos joku spottaa sen, niin me annetaan shoutout sille, joka huomaa sen. Miten me tiedetään, että kuka huomaa sen? No kun jos joku pistää sen, että missä kohtaa se esim. On. Tiedätkö? Okei, mutta voit sä nyt Iina mut Joo, siinä. mä unohin. Mä oikeesti unohin vassut just äsken. Joo. Eli tää on meidän Try 2. Joo. Me kokeiltiin just äsken rekordia, mutta se meni ihan vitun pilalle. Me vaan koko ajan me vaan lyötiin koko ajan toisiin tosta ulos. Ja se meni vähän huonosti. Mulla ei nyt mitään tavaroita, mä vaan hyppään alas. Joo. Eipä. Tuo sun äänikin kuulosti, että sä hyppäsit jonnekin, kun sä... Niin. Water bucket! What? Water bucket. Mulla tulee katso tonne, no niin, nyt tulee. Ja ihan kohta tulee lisää PC Building Simulatoria. Joo, me ollaan, no siis joo. Ei mulla ole oikein mitään syyt silleen, miksi me ollaan tehty sitä, mutta me ei olla vaan, nyt kun on loma, niin lähtee ei ole hirveästi tullut meille ja silleen. Mutta kyllä mä voisin tietenkin itsekin sitten niinku silleen yksin pelata näyttää vähän mitä mä teen siellä, mutta hei nyt kun muistetaan, niin tehdään tää. Me pikkuhiljaa... Ei tohon, tohon. Me ollaan ihan kohta kuin Minecraft Gaming Channel tässä. Joo. Tää on kyllä meidän eka video vasta sitä ei voida sanoa. Mutta mä koitan ottaa vähän kuvia mun ja Leartin survista. Meillä on sellainen ihan sairaan hyvä survi. Niin meillä on semmonen, mutta se on kaikki off. Niin me ei ole tehty sinne niinku yhtään videoa, että me ei ole pläänäämässä tekemään sinne videoita. Mutta jos joku haluaa, niin voitte pistää kommentteihin, jos oikeasti haluatte, että me julkaistaan videot siitä meidän survivalista. Me ollaan pelattu sitä nyt ehkä kuukausi. Saatte ehkä huomata, että Mine on meidän lempipeli. Joo. Tää peli, mitä me ainakin pelataan eniten. Niin. Tällä hetkellä ei me silleen oikein muuta tehdä. Tai silleen me ei pelata paljon pelejä. Me ollaan niinku vähän silleen boring. Me ei pelata silleen, me pelataan niinku 3 peliä. Mä pelaan silleen yhtä peliä niinku aktiivisesti Minecraftia. Niin. Mä en silleen pelaa niinku muuta. Esim. Että, joo. Saaks vähän puuta? Venä. Voin tehdä sulle. Oliko se törttyä? Expandaa tätä. Mä en hakee niitä. Aha. Ja tee muuten släbejä sitten. Näistä puusta, joo. Okei, mä teen 12 släbejä. Joo, hyvä. Okei, jos me pistetään... Aha, no. Okei, elikkä... Joo. Ja siis jos joku kysyy, miksi me pelataan Bedrockia, niin me pelataan, kun me ei spendata niinku rahaa silleen Minecraftin sisällä kovin paljon. Et me nyt vaan niinku... Niin. Koska ei yleensähän Javassa, mun mielestä se on silleen, että pitää maksaa, että sä pystyt pelaamaan niinku kavereitten kanssa. Silleen, pitääkö? Niinku, joo, silleen, että ei pysty niinku omaa survia tehdä ja pelaa sitä. Vaan pitää olla realmi. Joka sit taas maksaa, eikö se ole jotain 10 kuussa kai, en mä tiedä. Onko se jotain 10 kuussa tyyliä? En mä tiedä. Varmaan. Mä teen vähän släveitäkin. No, meidän saari on vähän isompi.
tipuin! Ei! Mä lähden suoraan veteen. Joo. Tää oli hyvä juttu, että sä laitat sen veden. Mitä nää floating saaret on meidän ympärillä näyt? Niin sun luuttiin. Okei, meidän islandi on vähän isompi taas. Okei, Luka. Yeah. Tuolla kun random kouli vaan tuolla levi. Kato. No niin kuin se on sellainen saari, missä on oreja. Itse asiassa mä voisin just lähteä sinne. Okei, jos sä jäät tähän, mä menen sinne. Okei, mä voin jäädä tähän vähän mainaamaan. Yeah. Ollaan vähän hiljaisia. Joo. No, mutta... Ja siis... No joo, jos... Mutta... Oh! Mitä voi olla näitä aina? Mä sain yhden vesibuketin. Okay. Mä tiedän, mä mainaan Dirty Pickaxella, älkää kysy. Mitä sä et oikeasti teet? Mä mainaan kaikki. Haluatko sä tollasen? Ai joo, jaha, on niin ihan hyvällistä. Mä ajattelin, että tarvitkaa sä tollasen. Se näytti vähän haastavalta tuossa. Okei, mä teen itselleni just vielä. Oh my god! Oh my god! Miten tää on vaikeeta? Mitä tapahtuu? No miten tää oli äsken niinku hitsi vaikeeta äsken craftata toi akse? Okei, musta tuntuu, että mä menen tonne nyt mainaa tonne orepaikkaan. No se Stone Pickaxen. Oho, nice. Mäkin voisin muuten, mä en tiedä miksi mäkään en tehnyt sellaista. Nice. Oh, tästä tuli diamondia heti! Oho, let's go. Mut nyt Damn. meidän pitää mainata se pois, kun meillä ei ole ironia. Tai ehkä, jos me vaan jätetään se sijasta, kun saadaan Niin, aina. kun me ei saada ironia, niin miten muutenkaan kuin tuolta. No sit meidän on pakko mainaa. Mä käyn vaan mainos. Ja siis älkää kysykö katsojat, jos te kuulette tätä, niin mulla on maailman äänekkään oikeesti toi mun näppäimistö. Jostain syystä. Siis oikeesti, tiedät sä? Jää. Jostain syystä mun näppäimistö on ihan sairaan äänekäs. Oota, mä nopea lukitse mun näppäimistö, niin kuunnelkaa. Se on niin äänekäs näppäimistä. En mä tiedä, kun tässä on siniset ne switchit. Tai ne. Joo. Nyt jos tää rekordaa. Okei, pitäisikö lopettaa ehkä 15 minuutin kohdalla? Ai tää video. Niin tää on nyt 8 minuuttia. Joo. Eli about 15 minuuttia. Okei, me tehdään nyt silleen, että 15 minuutin jaksoja seuraavan koko loppuvuoden. Joo. Minecraft on silleen hyvä, kun meidän ei tarvitse pelaa samassa paikassa. Niin me voidaan vaan tehdä näitä. Me vaan soitellaan että mennään rekordilla minä video. Niin. Et silleen... Me ei koeta tehdä tästä liikaa minee tähän kanavalle. Mut jos tää menee nyt sellaiseksi, niin me vaan tyyliin vaihdetaan tätä kanavan nimi Mine-maailma tai jotain. En mä tiedä, jotain mineen liittyvää, jos me vaan tehdään uusi Dual PC-kanava. Jos Dual PC ei toimi, me vaihdetaan minä. Ei kun tiedätkö, jos tää kanava me vaan tehdään tänne mineen videoissa yhtäkkiä, niin sit me vaan tehdään uusi kanava Dual PC:lle. Tää oli pikku vitsi. Okei, missä ihmeessä se blokki on, missä on? Mä vähän luusin se blokki. Mikä se blokki oli? Mikä? Se missä oli Infinite sitä. Se ore. Häh? Mitä sä tarkoitat? Se Infinite blokki. Mikä Infinite blokki? Se on toi. Onko se tää? Joo. Meni.
Sugarcane. Ei, Tosi kiva, sugarcane. Joo, sokeriruogo. Sokeriruogo. Bum bum bum. Aloitetaan itse asiassa Nether Portali tähän. Mitä? Nether Portali tähän. Onks kaikki kattonut sen uuden videon, mitä me tehtiin se uusi jäsen? Joo, siis Max. Siis meillä on niinku, me pelataan kolmista, Max, minä ja Leart sitä. Se on vähän niinku, me ei sanota sitä Dual LPC surviksi sitä survia. Mistä puhuttiin, mut se vähän niinku on Dual LPC survi. Kaikki, jotka on Dual LPC, niin pelaa siinä. Niin. Ei se silleen niinku, tiedät sä jotain ihan random tyyppejä, jota mä vaan tunnen. Niin ei se silleen pelaa, mutta niinku Dual LPC. No mä sanoisin, että se on ehkä Dual LPC survi. Se. Ei. Niinku se Dual LPC. survival. Okei. Nyt me ollaan 11 minuutin kohdalla. Eli about kohta. Ei, miksi mä tein Iron Axen? Mitä sä teet? Mitä pikakse? Oi. Ei. Mä menin mun kuulo. Oh. Se ei Mitä tapahtuu? Mä vedin vahingossa kuulokkeesta pihan pois. Oho. Oho. Ui. Oho. Pieni oho moment. Mitä Okei, alkaa ihmettelekö mitä se on lukata. Joo, en mä teetäkään. Mä vaan laulaa operoitakin. Mikä se blokki oli? Onko se tää? Se on tää. Minä olen Daka. Minä olen Dualapääsä. Siis älkää kysykö. Mä oon vähän sekaisin. Mä valvoin sille ehkä 5 asti viime yönä. Miten sä valvoit 5 asti? Joo, mä heräsin siis joskus 2. Mitä? Miksi sä valvot 5 asti? Kun mä räjätin pommeja vielä joskus 3. Vaikka siis pitäisi lopettaa jo 2, niin mä silti ammuin vielä 3. Sä ammuit 3. Joo, vaikka pitäisi lopettaa 2. No. Ei niinku sais enää sitten. 2. Poliisit kattoo tätä videoa. Ei! Ei, missä sinä olet? Sillä kytät tulee kattoo tätä videoa. Sitten me ollaan räjättänyt 3. Mieti oikeesti joku kyttä pois. Mieti oikeesti, se on kyllä aika paha. Dual LPC fani on secretly kyttää. Ja siis jos joku kysyy, että miksi me ei ole tehty hetkevideoita, ja siis me ei ollenkaan tehty hetkevideoita, mutta we have been a little busy, koska loma. Mä olin niinku viime viikon Lapissa ja ootais me kuvattu viime viikollakin videoita varmaan yli parikin, kun mä en ollut kotona, niin sellainen. Yeah. Ootais me kuitenkin varmaan rekordattu silloin, mutta I was not home. Mä sain 1 raudan. Okei, puoli video on tehty. Okei, pitäisikö meidän lopettaa tää tähän? Tätä on nyt 15. Kuolit! Okei, musta tuntuu, että me lopetetaan tää. Ei! Musta tuntuu, että me lopetetaan. Musta tuntuu, että me lopetetaan tää video tähän. Kiitos kun katsoitte. Tykätkää videosta, selkkaa kanavaa. Ja 5 kommentoikaa. Tätä ei yleensä kysytä, että kommentoikaa, mutta mä toivon, että te kommentoitte, koska se vaan kiva vastailla kommentteihin. Ja kiitos kun kuitenkin katsoitte. Nähdään ensi videossa. Sois moro!